Kyllä mä nyt tulisin Vapriikkiin. Ehkä mennä tuohon koskelle istuun iltaan tuohon Koskenrantaan. Amurin työläismuseokorttelin suuntaan siihen aikaan, kun siellä on eletty. Ehdottomasti haluaisin olla näkemässä Finlaysonin tehtaan toimintaa ja sitä aikaa. Mä voisin matkustaa vaikka sinne Hatanpään kartanoon. Pispala. Voisi olla hyvä paikka. Joo, vuosiluku olisi ehkä 20. Hakametsän jäähallille. Johonkin 1900-luvun aikaan. Tulevaisuuteen tai menneisyyteen. 1800-luvun alku. Tämä on 70-luvun alku ehkä. Varmaan mä nyt 1500-luvulla sitten näillä vaatteilla. Ehkä mä lähtisin johonkin 20-luvulle tohon johonkin Finlaysonin puuvillaplikkojen menoa katselemaan. Luulen, että mä haluaisin johonkin tonne keskiajalle, viikinkiajalle. Mä voisin oikeastaan haluta nähdä tämän tallipihan niin silloin 1900-luvun alkutaipaleella, silloin tämän tallipihan niin kuin alkuaikoina. Menisin kyllä Olkaan morjestaan tuonne mäen päälle. Näsi linnaa ilman muuta. No mä matkustaisin varmaan jonnekin tonne 70-80-luvun taitteeseen jollekin hyvälle punkkeikalle. Hei, kyllä mä sitten menisin Amuriin tonne museokorttelin elämään vaikka piikana tai jonain. Kyllä mä kokeilisin sellaista. Mä olisin mielenkiinnolla seuraamassa Pispalan näkötornin rakentamisprosessia. Se varmaan 100 vuotta taaksepäin ja tuohon Koskenrantaan jonnekin vähän kattelee. 1700-1800-luvun taitteessa sitten vaikka Koskenrannassa voisi käydä. Tuossa just katseltiin kahvilassa äsken valokuvia Petsamon kylästä, niin joku semmonenkin voisi olla ihan hyvä. 1800-1900-luvun taite. Ja jonnekin täällä keskustassa, mieluummin kohtuullisen varakkaan. Mä haluaisin nähdä se, kun sitä uittotunnelia lähdettiin rakentamaan. Mä itse asiassa pari päivästä mietin, että minkälaista se on ollut, kun ne tukit on mennyt siitä, että johonkin niin kuin Finlaysonin aktiiviseen tai niin kuin kultakauteen jotenkin kuitenkin. Tuossa oli toi hieno leipomo tuossa korttelissa 1930, niin sitä katsellessa ja noita asuntoja, niin ehkä just joku se. No varmaan ihan ne Tampereen kaupungin alkusynnyt silloin 1700-luvulla, kun täällä on ollut puuvillaplikat ja sitten tämä tekstiilitehdasteollisuus. Aikakone. Se saattaisi siirtää mut eiliseen iltaan ja sellaisen päätöksen, että olisin jättänyt sen viimeisen drinkin ja vähän aikaisemmin lähtenyt kotiin. Amuriin 30 vuotta sitten. 2050 ja Tampereen yliopistoon. Varmaan 1800-luvun loppu Finlaysonilla. Paikan mä valitsin sitä Vapriikin tuon pihan ja sitten tuon aikakauden 1989.